oikein mukavaa ja erittäin runsas lumista maanantai-iltapäivää jokaiselle ja loppiaista myöskin. Lunta on vaikka muille jakaa. Kyllä tämä on talaa. Voi herzyger tjoeko. Joo. Ajattelin tämmöisen pienoisen höpöttelyvideon tehdä tähän maanantai-iltapäivään. Harvemmin tulee tehtyä, mutta aina silloin tällöin. Tässä samalla leukaluut saavat töitä. Burugummia jauhan. Niin, tosissaan. Ajattelin vähän rupaatella tilaajamääristä kautta näyttökerroista. Et mä nyt en tiedä, onko tämä ihan täysin faktaa vai ihan täysin fiktiota. Laittakaa kommenttia, jos olen ihan hako teille. Mutta näin mä olen ymmärtänyt, että se on keskimäärin niin kuin kokonaistilaajamäärästä, mitä ketkä sitten katsovat niitä videoita, niin se on noin 10-30%. Et siihen haarukkaan suurin piirtein, näin minä olen ymmärtänyt. Et jos se nyt jollain sattuu vaikka 1000 tilaajaa olemaan, niin niitä näyttökertoja tulee sitten olemaan 100-300. Toki poikkeuksiakin on, mutta noin niin kuin yleisesti. Ja mitä mä nyt oon kattonut noita Suomen superstaroja, suosituimpia tubettajia, niin siellä jos lähemmäksi 100 000 tilaajaa alkaa noita olemaan, niin kyllä näitä videoita sitten on katsottu aina, mitä on pistänyt merkille. Niin siinä se on pyörinyt 10, 15, 20 000 näyttökertaa. Että kyllä se varmaan siihen 10-30% haarukkaan osuu aika tarkasti. Mutta voin olla kyllä väärässäkin. Laittakaa kommenttia, jos siellä on täyttä faktaa, tietoa. Kyllä. Ja sitten, vaikka nyt mulla ei 10 000 tilaajia olekaan, niin tasaisen tappavaan tahtiin tulee aina kaikenlaisia kysymyksiä. Niin. Esimerkiksi semmosia, että onko niinku mitään vinkkejä antaa aloitteleville tubettajille. Ja olisikohan kiinnostusta, jos siellä joku alkaa ruveta tekemään ruokavideoita. Ihan varmasti ainakin tässä on yksi 110% varma katsoja, jos siellä joku alkaa ruveta tekemään ruokavideoita. Itse nimittäin tykkään katsella ruokavideoita yli kaiken. Mä en niinkään katsele noita höpöttelyvideoita, mutta ruokavideot on kyllä semmoisia, että ne uppoavat ihan täysillä. Ja jatketaan. Kyllähän se taas alkoi. Kännykkä, kapula, luuri, puhelin pirisemään ja tirisemään kesken kuvausten. Mutta tosissaan niin tämmönen pienoinen höpöttelyvideo tähän maanantai-iltapäivään. Näitä meikäläisiltä kyllä ei kovin useasti tule, mutta aina välillä. Jees. Eipä tässä tämä on kummempia. Laittakaahan kommenttia, jos olen ihan väärässä noiden tilaajamäärien kautta näyttökertojen suhteen. Ja näin päin poikkeen.
mukavaa maanantain jatkoa jokaiselle tasapuolisesti. Hei hei!